Otetaankos, tässä on tämmöinen rinkula, peruuta. Sit istumaan. Otetaankos me koppi. Näin. Siipistää, odota. Saa ottaa. Noi. Sit maate. Murises vähän kameralla. Murises vähän. Poju itku tulee kun... Niin. Joo. Joo. Nysimotti meni ratsille. Niin poitsun pennuria. Niin. Iskät jättää sen, se vituuttaa. Niin poju itkettää. Niin. Joo. Niin paljon olis asiaa. Kyllä mä sen tiedän. Niin. Kyllä se vituuttaa. Poitsu vähän tykkää jutella silloin, niin.